Rakas mahdollinen äänestäjä. Tämän puheenvuoron tarkoitus on kannustaa ja rohkaista sinua, jolle ajatus kepun äänestämisestä tuottaa kauhun väristyksiä, kylmää hikeä, kurkunkuristusta ja epämääräistä huonoa oloa. Tälle ikävälle syndroomalle on nimi, se on nimeltään kepukammo, ja siihen on varmasti jokaisella kepukammoon sairastuneella ihan omat syynsä. Hyvä uutinen on kuitenkin se, että kepukammosta voi parantua ja vapautua, ja siitä voi luopua nimenomaan sillä, että nyt ottaa riskin ja äänestää rohkeasti ja reippaasti sitoutumatonta ehdokasta Suomen Keskustan listalla. Nyt on nimittäin elämäsi tilaisuus auttaa keskustaa uudistumaan juuri sellaiseksi avarakatseiseksi, moderniksi, ihmisläheiseksi 2000-luvun puolueeksi, johon me kaikki voimme sitten lopulta olla tyytyväisiä. Lisäksi on syytä muistaa, että eurovaaleissa ei ole kyse niinkään näistä kotimaan puolueiden bisneksistä, vaan kysymyksessä on tässäkin tapauksessa se, että nyt ollaan valitsemassa jäseniä Euroopan parlamentin liberaalidemokraattiseen ryhmään. Rohkeutta!